Kiva oli kuulla kollegoiden puheenvuoroja, sen minkä kuulin. Mä puhun nyt tosiaan havainnoista, mitä me ollaan tehty UTH:n osalta ja myös vähän muusta, osittain myös vähän laadullista tutkimusta, mitä ollaan paraikaa tekemästä, tuun käyttää hyväksi tässä esityksessä. Tästä aihepiiristähän ei ole tämmöistä määrällistä pitkittäistutkimusta Suomessa oikeastaan olemassa, joten mä puhun nyt siitä, että mitä me tiedetään ylipäätään työhön liittyvistä terveysriskeistä ja käyn läpi sitä, että miten nämä prevalenssit, esiintyvyydet on maahanmuuttajien osalta näissä tunnetuissa työhön liittyvissä riskitekijöissä. Ja mä tulen hyppimään nyt jonkun verran sinne tänne, koska haluan nyt tuoda jotain asioita, nostaa esille, mitä tämän hetken tiedon mukaan maahanmuuttajilla mahdollisesti Suomessa on semmoisia työhön liittyviä riskejä. Ja tuossa nyt semmoinen vähän näihin kaikkiin esityksiin liittyvä jatkohavainto siitä, että kun maahanmuuttajaväestö on Suomessa lisääntynyt, niin myös maahanmuuttajataustaisten työntekijöiden osuus suomalaisilla työpaikoilla on vuosien myötä 2000-luvulla kasvanut voimakkaasti. Ja tuossa näkyy tuo muutos yksityisellä sektorilla, valtiosektorilla ja kuntasektorilla tuosta 2006-2012. Tämä on työterveys Suomessa haastattelututkimuksen tietoa. Valitettavasti ei ole olemassa sen tuorempaa tietoa kuin tuolta vuodelta 2012, mutta siitä näkyy hyvin, että maahanmuuttajataustaisten niiden suomalaisten työntekijöiden osuus, jotka kohtaa maahanmuuttajia työpaikallaan, on hyvin paljon lisääntynyt näinä ihan muutamana vuotena, ja käsitykseni mukaan tämä trendi on kyllä edelleenkin jatkunut. Sitten UTH:n pohjaiseen tietoon. Tällä hetkellä reilu kolmannes ulkomaalaistaustaisista palkansaajista on töissä sellaisella työpaikalla, jossa työskenteli yli neljännes ulkomaalaista taustan omaavia henkilöitä. Erityisesti toimihenkilöammatissa toimivien keskuudessa monikulttuuriset työpaikat oli puolestaan selvästi harvinaisempia kuin työntekijäammatissa toimivien keskuudessa. Ja miesten osalta niin monikulttuuriset työpaikat oli yleisempiä kuin naisilla. Kun näitä eri maataustoja sitten katseltiin teeman suhteen, niin havaittiin, että eri maataustaiset erottu kyllä toisistaan sitten tässä asiassa jonkin verran, ja silmiinpistävää oli etenkin se havainto, että virolaistaustaiset työskentelivät paljon sellaisilla työpaikoilla, joissa oli hyvin paljon muita maahanmuuttajia. Tätä selittää osaltaan muun muassa se, että täällä on paljon miehiä, jotka työskentelee rakennus- YM-sektoreilla, jossa on paljon muita virolaisia ja muista maista tulleita. Sitten mä tuon esille tämmöisen vähän laadullisemman havainnon monikulttuurisilta työpaikoilta, joka tulee meidän meneillä olevasta osaamisen ja työyhteensopivuus monikulttuurisilla työpaikoilla -hankkeesta, jossa me ollaan haastateltu sekä maahanmuuttajataustaisia työntekijöitä että heidän esimiehiään ja HR-porukkaa tuolla elintarvikesektorilla. Monikulttuurisuudella näyttää selkeästi olevan jonkinnäköinen kaksinaisluonne suomalaisilla työpaikoilla. Se koetaan rikkaudeksi, tuo uusia näkökulmia, se tuottaa uudenlaisia havaintoja, ideoita, ystävyyssuhteita ja erilaisia myönteisiä asioita, kuten tässä tuo ylempi
lainaus kertoo. Se tuo hauskuutta ja se tuo väriä työpaikoille. Toisaalta myös on puhetta siitä, kuinka monikulttuurisuus tuo ongelmia. Se tuottaa mahdollisesti väärinymmärryksiä, erilaisia arvoihin liittyviä ristiriitoja, mahdollisia sukupuolirooleihin liittyviä konflikteja ja niin edespäin. Eli tuossa lainauksessa se on tuottanut väärinymmärrystä työpaikoilla ja sillä lailla vaikeuttanut sitä työn sujuvuutta. No, miten sitten kohtelu suomalaisilla työpaikoilla koetaan, niin se koetaan varsin tasapuoliseksi eri maahanmuuttajaryhmissä. Siellä noin vajaa kuudennes kuitenkin kokee, että työpaikka ei ole tasapuolinen, on jokseenkin eri mieltä tai täysin eri mieltä tuon väittämän kanssa. Mutta siis valtaosa Suomessa työskentelevistä ulkomaalaisista työntekijöistä kokee oman työpaikkansa tasapuoliseksi ja tasa-arvoiseksi. Tässä kuitenkin on taas jälleen maaeroja. Erityisesti tuolta Lähi-Itä ja Afrikka-taustalta tulevat työntekijät kokee muita enemmän epätasa-arvoista kohtelua omalla työpaikallaan. Ja tämä samantapainen tulos heijastuu myös siihen, että nämä Lähi-Itä- ja Afrikka-taustaiset kokevat myös saavansa sosiaalista tukea toisilta työtovereilta jonkun verran vähemmän kuin muut muista maista tulevat. Mutta kaiken kaikkiaan tämä arvio työtovereilta saadusta tuesta on varsin hyvällä tasolla. Tosin kaikkein parasta se on täällä alimmassa palkissa, eli suomenkielisessä palkansaajaväestössä. Nämä kaikki siis nämä tämmöiset tekijät, mitä mä tässä nyt käyn läpi, on siis tunnettuja tämmöisiä työterveyteen liittyviä riski- kautta voimavaratekijöitä ja tämmöiset erot, niin kuin tässä näkyy esimerkiksi Lähi-Itä- ja Afrikka-taustaisella tähän muuhun väestöön, niin kyllä varmasti heijastuu heidän hyvinvointiinsa ja työterveytensä pitkällä aikavälillä. No, meidän näissä tuloksissa, tässä on taas tämä osaamisen yhteensopivuushankkeesta pari lainausta, niin tulee myös esille vahvasti tämä kielikysymys ja kieleen liittyvä ymmärrys ja pärjääminen työpaikalla. Eli se ei ole pelkästään siellä työhön pääsyn edellytys, vaan se on myös siellä työssä pärjäämisen edellytys ja se on työyhteisöön liittyvä kysymys. Ja mä oon tuossa nyt nimennyt noit olleen kahdenlaisen erilaisen prinsiipin kautta tämän kysymyksen, että toisaalta olisi hyvä ja suotavaa ja monella tapaa niin kuin perusteltua, että mahdollisimman paljon ulkomaalaistaustaiset ja heikommallakin kielitaidon omaavat pystyisivät toimimaan suomalaisilla työpaikoilla, koska se kehittää pitkällä tähtäimellä heidän kielitaitonsa ja osallisuuttaan ja taloudellista hyvinvointia ja sosiaalista kanssakäymistä ja monella tapaa sitä osallisuutta suomalaisen yhteiskuntaan. Kuten tuo ylempi lainaus tuossa osoittaa. Toisaalta siellä on myös havaintoja sieltä työpaikoilta, että heikko kielitaito ja väärinymmärrykset saattavat joissain tapauksissa myös tuottaa erinäköisiä työturvallisuuteen liittyviä riskejä,
Ja nämä on myös sitten tavallaan tämmöisiä asioita, jotka on niin kuin työpaikkatasolla huomioitava. Ja tässä pitää tehdä semmoista jonkinnäköistä neuvottelua sen suhteen, että mikä on sitten riittävää kielitaitoa ja minkälaisissa töissä pärjää vähemmälläkin kielitaidolla ja tehdä tätä, myös tähän turvallisuuteen liittyvää arviointia. Tämä koskee niin kuin nämä haastattelulainaukset esimerkiksi elintarvikesektoria ja jossa muun muassa työhygienia on tärkeässä roolissa. No, esimerkiksi saatu tuki on hyvin yksi keskeisimmistä työhyvinvointiin ja työterveyteen vaikuttavista tekijöistä, ja siinä mielessä nämä maahanmuuttajaryhmät ei tunnu eroavan toisistaan kovinkaan paljon, eli ollaan hyvin samalla tasolla, myös suomenkielinen palkansaajaväestö on tässä hyvin samalla tasolla esimiehen tuen suhteen, eli on asioita, joita koetaan varsin samanlaisesti väestöryhmästä riippumatta. Sitten tässä vielä pari havaintoa, jotka liittyy tuohon maahanmuuttajataustasten työelämään ja työterveysriskeihin, jota halusin tuoda tässä esille. Tässä on vuorotyötä tekevien maahanmuuttajataustasten osuudet ikäryhmittäin ja vertailukohtana suomalaistaustainen väestö. Ja tässä näkyy selvästi, kuinka kaikissa ikäryhmissä nämä maahanmuuttajataustasten osuudet on korkeammat kuin suomalaistaustaisilla. Ja ainoastaan tässä 35-40-vuotiailla nämä on varsin lähellä, mutta tässä etenkin täällä vanhemmissa ikäryhmissä niin maahanmuuttajataustaisten vuorotyöteon määrä on, ja osuus on huomattavasti paljon suurempi kuin muulla palkansaajaväestöllä. Tämä nyt on tietysti selvä, että siinä piilee sitten se vaara, että kun vuorotyö on muun muassa sydänsairauksia yksi tämmöinen riskitekijä, niin tässä voi olla pitkällä aikavälillä sitten semmoinen tähän työterveyteen vaikuttava keskeinen riskitekijä maahanmuuttajaryhmille. Sitten tähän kodin ja työn väliseen ristiriitaan. Siellä alimpana on suomalaistaustainen palkansaajaväestö, ja siellä huomataan, että näitä laiminlyönnin tuntemuksia kotiasioiden takia koetaan kaikkein vähiten nimenomaan tässä kantaväestöporukassa, mutta sitten nämä erot on aika isoja, ja etenkin täällä aasialaistaustaisilla ja myös muissa ryhmissä tämä ristiriitakokemus on paljon suurempi kuin kantaväestöllä. Ja kaikissa ryhmissä, kuten huomataan, niin nämä naiset on korkeammalla tasolla tästä ristiriitalaiminlyöntikokemuksissa, paitsi nämä virolaismiehet, joka on aika erikoinen havainto, mutta se liittyy ehkä osittain sillä, että siellä on perheet asuu paljon toisessa maassa ja on paljon reissaamista maiden välillä ja tämmöinen vähän erityinen ryhmä ehkä siinä mielessä. Tämä on tulossa tänä keväänä ulos tuolta Tieto- ja Trendi-lehdessä. Siinä esitellään muutenkin palkkatyöhön, ansiotyöhön liittyviä asenteita näissä eri ryhmissä ja tämän laiminlyöntituntemusten lisäksi, mutta ihan kiinnostavia tuloksia sinällään. Eli yhteenvetona voisi sanoa, että työelämän monikulttuuristuminen voi tuottaa sekä uusia voimavaroja että riskejä työpaikoille. Kulttuurinen etäisyys heijastuu arvioihin työyhteisötekijöistä lähialueilta ja länsimaista tulleet on useimmiten vahvimmilla. Eri maahanmuuttajaryhmät sijoittuvat työmarkkinoilla varsin eri asemiin, erilaisiin työyhteisöihin, ja tämä näkyy myös erilaisina terveysriskeinä.
sosioekonominen status ja maahanmuuttajastatus monesti kietoutuu myös yhteen. Kielen rooli on hyvinvoinnin kannalta varsin monitahoinen, kuten tuossa äskeisessä esimerkissä kävin läpi. Se voi tuottaa oppimista ja uusia asioita, mutta se voi olla myös turvallisuusriski, se heikko kielitaito. Jotkut työhön liittyvät terveysriskit, kuten eri elämäalueiden välinen yhteensovittaminen ja ylityö, korostuvat näissä eräissä maahanmuuttajaryhmissä. Työpaikka voi olla monitasoinen kotoutumisen areena, ja työssä tasapuolinen kohtelu ja tuki muilta ovat olennaisia kotoutumis- ja hyvinvointiin vaikuttavia tekijöitä. Ja mitä me ollaan tällä hetkellä tekemässä, niin me ollaan tekemässä osaamisen kehittämiseen liittyvää hanketta, ja se on myös yksi keino, millä pystytään kenties tätä maahanmuuttajien työhyvinvointia ja työturvallisuutta jatkossa kehittämään. Kiitoksia. Hyvä, paljon kiitoksia myös Arille, ja nyt on jälleen kerran 5 minuuttia aikaa kommenteille, kysymyksille. Tässä on tullut muutamia hyviä sellaisiakin puheenvuoroja, jossa ikään kuin voi tuoda esille vain jotakin, vaikka omaa tekemisen tapaa tai muuta, mitä haluaa jakaa toisille. Nämä on hirveän arvokkaita semmoisetkin huikkaukset, mutta Maili. Maili Malin siirtolaisuusinstituutista. Tuli mieleen, että toivon mukaan te tutkisitte myös näiden paperittomien näitä seksibisnesjuttuja ja tai millaisiin tilanteisiin ihmiset joutuu sitten, kun ei saa oleskelulupaa eikä työlupaa tänne yhteiskunnan varjopuolelle joutuneista. Ja työriistosta yleensä ja näistä työturvallisuusasioista, työtapaturmista ja kuolemista. Onko teillä mitään tällaisia tutkimuksia meneillä tai tulevassa? Joo. Meillä on tällä hetkellä, tuon Mika Kieslerin esityksestä kerkesin osaan kuulla tuossa aamulla, niin meillä on vähän samantapaista tutkimusta liittyen nyt eri maahanmuuttajaryhmien kuolleisuuteen pitkällä aikavälillä Suomessa, lähinnä 2000-luvulla. Niin siellä kyllä varmasti tullaan jatkossa katsoa tarkemmin sitä, että miten niin kuin esimerkiksi tämmöinen niin kuin taloudellinen eriarvoisuus kenties näkyy siellä kuolleisuudessa, että siinä on niin kuin yksi tämmöinen tärkeä juttu. Ja varmasti asiat, niin kuin, jotka liittyy tämmöiseen niin kuin, työelämän niin kuin harmaalle alueelle, ja mitä mainit seksibisneksestä ja erinäköisestä niin kuin hyvinkin karkeista työaika väärinkäytöksistä ja rikkomuksista, niin varmaan siellä alueella olisi kyllä tarvetta tosi paljon tutkimukselle. Joo, tämähän on tietysti varmaan niin kuin tuon viime viikon lopun Hesarinkin juttu tai hyvin toi tätä näkövinkkeliä myös esille, ja paperittomien kysymyshän on tietysti semmoinen niin kuin monestakin näkövinkkelistä, mitä ollaan niin kuin enemmän vaan sivuttu vaikkapa tänään, mutta se tietysti ansaitsisi kovin paljon huomiota meiltä tutkijoilta ja kehittäjiltä ja monenmoisilta ammattilaisilta. Mutta joo, vielä mahtuisi yksi tiukka kysymys Arille tai lempeä kommentti. Vähemmän tiukka. Joo, saa olla pehmoja kysymyksiä myös. No tehdäänkö niin, että lähdetäänkö jalottelutauolle sitten siinä tapauksessa. Elikkä jatkamme hommaa sitten tasan 3:00, eli jalottelua.